Entinen vaarihan sanoi pastorille, että laittakaa sitten minun haataani se valametti mukaan. Niin pastori kysyi, että no minkä helkkari takia sinne nyt valametti pitäisi sun hautaus laittaa. Niin vaari sanoi, että ei ole semmoista monttua, mistä ei olisi yhdessä ylös tultu. Ja tässä on nyt Valmetti ja Markku saa esitellä rakastettunsa. No tästä ei mulla ole kauheasti vielä kerrottavaa sillä tavalla, että tarina on semmonen, että viime vuonna ajoin Valmet 15 heppasella ja hävisin oikein reilusti koko kisat ihan vihon viimeksi. Mä tunnistin, että jos se on voimasta kiinni, niin nyt täytyy vähän suurentaa. Ja tässä on 42 hevosvoimaa, tää on niin kuin ihan hiljattain hankittu ja yhtään en ole tämmöistä nykyraktoria, niin vielä kerinyt opettelee, että mä en ole kertaakaan esimerkiksi tommosella laskevalla vetokoukulla nostanut kärryä kyytiin, vaikka mä en ole vielä kuin 65, mutta tää on niinku eka kerta tänään. Että tää on niin uusi hankinta, että mä häviän ihan varmaan tämänkin kisan sen takia, että mä en ole vielä tutustunut tähän laitteeseen. Mutta me pidetään peukkoja pystyssä. Onnea kisaan!